Tervetuloa seuraamaan Predator Mastersia, uutta kilpakalastusohjelmaa. Tässä ohjelmassa kalastetaan 3 Suomen yleisintä petokalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea. Ohjelmassa Suomen taitoimet kalastajat kalastaa näitä kalalajeja 3 eri vesistöistä 3 päivän ajan. Nyt aloitetaan kisat ahvenella ja ollaan täällä Saimaan rannalla Taipalsaaressa. Saimaa on ehkä Suomen tunnetuin suurahvenjärvi, missä kiloylityksetkään ei ole harvinaisia. Eletään syyskuun puoltaväliä ja syysahvensesonkin on parhaimmillaan. Kisakeskuksena meillä on karhupirtit. Täältä löytyy majoituspaikat, saunat, ravintolat, oikeastaan kaikkea mitä kalastaja tarvitsee. Ennen kuin aloitetaan kilpailut, katsotaan ketä meitä on mukana. Team Lowrance, Antti Kalliosaari ja Pyry Granlund. Team Mercury North Silver, Toni Pohjalainen ja Teemu Hiltunen. Team Garmin, Saku Laaksonen ja Tomi Tikkanen. Sekä Team Ruoto, Kalle Koivusalo ja Janne Huhtanen. Näiden kalastajien kisamenestyksiä ja ennätyskaloja voi käydä seuraamassa Kanal Outdoori Instasta ja Facebookista. Nyt lähdetään seuraamaan, minkä tyyppisiin paikkoihin nämä kalastajat menee kalaa. Predator Mastersissa mukana Ruoto, Lowrance, Garmin, North Silver Mercury, Patriot Savage Gear, kalastus.com, kalastuslehti, karhupirtit, kalastuskanava ja SVK. Tässä on iso hyvä selkä, syvää vettä lähellä ja jonkun verran virtausta. Ja siinä sitten hyviä kivikkoja reunalla ja katsotaan, tuuli on osunut sopivasti, niin olisiko se painanut kalaa tuohon kivikon reunaan rinteeseen ja siitä sitten koitetaan napsia muutamat hyvät ahvenet kortille. No niin, ollaan tultu meidän aloituspaikkaan, eli tää on tämmönen ison selän vieressä oleva iso salmialue, mikä lähtee tonne matalemmalle puolelle. No niin, valkattiin tähän aloituspaikaksi tämmöisen ison syvänteen, missä on varmasti muikkua. Yksi treenipäivä alla nähtiin isoja muikkuparvia tuossa syvänteessä ja tuuli on nyt painanut sitten tänne montun päähän tätä kalaa. Ruvetaan vähän etsiä, että olisiko se asemoitunut jollekin kulmalle tämän montun alueella. Meillä on tässä tosi laaja matalikko, josta löytyy kivikkoa ja tästä kulkee jonkun verran vettä läpitte. Tästä aika klassinen ahven paikka, että uskoisin, että tästä me saadaan kortilla ainakin joitain ihan nättejä ahvenia. Tässä kalastetaan 5 suurinta kalaa jokaisesta kalalajista ja säännöt menee seuraavasti. Predator Masters-kilpailussa pisteitä jaetaan kaikista 3 kalalajista ja lisäksi niin sanottuja Big Five-pisteitä. Ahvenen alamitta on 30 senttimetriä ja pisteitä jaetaan sijoitusten mukaan. Big Five-laskennassa joukkueen pisimmän hauen, pisimmän kuhan ja 3 pisimmän ahvenen yhteispituus koko 3-päiväisen kilpailun aikana ratkaisee Big Five-pisteet. Kun kaikki nämä pisteet lasketaan yhteen, ratkeaa kilpailun voittaja. Ja jännittävän kisatunnelman lisäksi kilpailijat tarjoaa paljon vinkkejä uusista kalastustekniikoista ja kalastusvälineistä, joiden avulla säkin tulet varmasti paremmaksi kalastajaksi. Ekaksi etsitään, että missä syvyydessä ne ahvenet nyt on. Reeneissä ne oli 9-10 metrissä. Katsotaan, missä nyt luuraavat tän. Tää alue pitää sisällänsä kyllä ahventa, mutta koitetaan löytää kohta tai alue, missä on isompia ahvenparvia. Eikä lähdetä oikeastaan sitten kalastamaan yksittäisiä kaloja. Tästä löydettiin reeneissä hajanaisia ahvenparvia ja luotaan tätä aluetta ja etsiin, että millainen kala on asettunut tänne. Sitten löydetään hyvä kala-alue tai kaloja, niin ankkuroidaan vene ja lähdetään 2 livellä täsmäkalastamaan niitä ahvenia. Tässä on pari tuntia meillä peliaikaa luultavasti ennen kuin tuuli nousee niin korkeaksi, että ei pystytä enää välttämättä laadukkaasti onkin tällä kulmalla, mutta kokeiltaisiin, jos saataisiin tähän niin kuin jonkinlainen alku tältä alueelta ja sitten loppupäivä kalastetaan suojaisempia alueita tuossa. Onko toi kuha vai? Katsotaan. Tää tuulinen keli vähän haastaa tätä. Tekee haastavaksi tuon live. Joo. Kato, lähti perään. Ai lähti. Tiputa vaan. Näki.
Se ottaa kiinni. Onko kiinni? Oh. Onko kuha? Vähän jössiltä vaikutti, mutta pitää tässä löysät onkia pois. Kunnari. Väärä laji. Ei voi mitään, näitä aina sattuu kokeneillekin kalamiehille. Pitäisikö meidän laittaa vähän ottipelejä täältä sulle? Laita. Haluut sä? Laita joku mato sinne. Pistetään yksi mato tuolta. Otetaan ne sieltä rasiasta ja sitten otetaan savakerasiasta pari otikkaa kanssa. No niin, siellä on alhaalla on viisto isolla, katsotaan, sillä näkyy kivikot aika selkeästi siellä. Paljon kivikkoja, nyt näköjään pikkusen tukkia työntää sieltäkin veneen oikealta puolelta. Tässä on ihan hyvät piilopaikat kyllä ahvenelle. Katsotaan, jos sieltä muutamat ahvenetkin löytyisi. Joo, valittiin tää alue senkin takia, kun tää on kahden ison selän välissä ja sitten tähän tulee tällainen niemen nokka kärki, joka niin sanotusti halkoo tätä virtaa. Ja yleensä just tällaiset halkovat vedenalaiset harjanteet kerää jollekin puolelle sitä kalaa. Että tässä nähdään vasemmalla puolella nähdään se kivikkoharjanne, joka jatkuu aika pitkänä tossa. Niin jossain kohin yleensä sitä harjannetta siinä on kala. Ja nyt vaan yritetään paikallistaa, että missä kohin se tällä kertaa siinä olisi. Joo, eli me luodataan tässä tätä matalikon reunaa ja täällä näytää tästä viistokaikuluotaimessa, että siellä on aika harvakseltaan kiveä. Löytyy tästä penkan reunasta ja tuolta 2D-DI-kuvasta niin pystytään poimimaan sieltä kivikon seastakin niitä yksittäisiä ahvenia. Sitten meillä on tuossa samalla pyörii toi liveskope-näkymä, eli sieltä me pystytään eteenpäin näyttävästi hakemaan kaloja. Täällä on tosi kirkkaat vedet, niin täällä ei kyllä harvoin tarvii ihan hirmu montaa heittoa. Varsinkin jos ahve on vähänkään aktiivista, niin ne kyllä hakee viehen aika kaukaa. Ja hyvin nopeasti huomataan, että onko alueella syöviä kaloja, niin hurja määrä on ahvenia täällä paikkapaikoin, että täällä on oikeastaan turha jäädä heittämään tuommoista tyhjää ruutua. Elikkä meillä on tässä iso selkä alkaa tuolta tai jää tohon oikealle ja sieltä pistää tämmönen ränni tänne ja siitä jatkuu matalampana tonne kohti kapeikkoja tää meillä tuonne päin. Niin me tästä löydettiin ahvenia hyvän kokosta ja pienis parvis, niin tää on tämmönen alkusyksyn paikka, mihinkä ahven kokoontuu ja alkaa parveutua sitten. Jos tosta löytyy syövä ahvennippu, niin niitä ei sitten ehditä jäämään fiilisteleen siihen, että ne on, jos lentää sumppuun kyllä sitten saman tien se kala ja me raavitaan siitä niitä niin kauan, kun ne vaan ottaa kiinni. Meinaa se voi olla semmonen, että se on se 30 sekuntia, kun ne ottaa kiinni. Sitten se tilanne voi olla ohi. Lähdetään nyt koistaan tosta ihan matalasta kivikosta. Ja siellä tämmöiset kevyet, todella voimakkaasti uivat räminävieheet on parhaimmillaan. Esimerkiksi tää Rapalan rippinräppi niin on erinomainen ahvenviehe silloin, kun mennään tonne ihan 1,5–2 metrin veteen. Ahvenhan se siellä. Sieltähän me saatiin päivän ensimmäinen ahve ihan matalasta tosta kivikon päältä ja sieltä se punainen rippinräppi sen kaivoi. Ja aika nopeatakin uittoa sai olla, vaikka oli todella viileä aamu meillä tänään. Se ei tarvitse ihan 30 senttiä täyttää, niin lasketaan se tosta takaisin. No nyt taitaa olla hauki. Joo. Ei oo. Hyvä ahve. Missä meidän haavia? Joo. Tuolla kulupsi. No mittakala. Työni. Joo. Sieltä tuli päivän toinen ahve. Katsotaan, onko se 30 senttiä. Tuli tommoseen 11 senttiseen Strike Pro Bold vaappuun ja tosiaan tosta ihan matalasta kivikon päältä. Kyllä. 33 senttiä. Se otti viehen ja Janne näytti 33 senttinen ahve, hei. Just näin. Tästä se homma käyntiin. Just näin. Ensimmäinen mittakala. Kyllä. Pistetään ahven takaisin. Meillä on täällä tosi kova tuuli ja niin tämmöisen vaapulkalastaminen hiukan hankaloituu.
Mutta tässäkin nyt kun onneksi se kalakin reagoi tuohon vauhtiin, niin pystyy pitämään aika kovaa vauhtia tässä uitossa, niin saa pidettyä hyvän tatsin siihen kuitenkin tuossa uiton aikana. Ja samaten miten tätä niin kun tulee monesti tämmöisen matalan kivikon päällä uitettua, niin siinä saa pitää aika kovaa vauhtia, sillä ahven varsinkin, niin se reagoi monesti siihen nopeeseen liikkeeseen ja katkonaiseen uintiin. Ahven monesti tällaisissa karikon reunoissa ja muissa niin seurailee muikkuparveja ja muutakin syöttikalaa, mitä täällä liikkuu, niin niiden perässä mennään mekin, niin löydetään ahvenet. Tiputa jiki tosta alas vaan. 3,5. Komea päivä, avauskala. 35-senttimetrinen ahven alkaa olemaan jo reilun puolen kilon painoinen. Näillä kaloilla on hyvä alkaa täyttämään korttia. Tästä lähtee. Joo. Sit vaan pölliä kyytiin. Kireitä. Ilmeitä. Päivän ensimmäinen ahve oli ihan hyvä tärppi oli, mutta kala taisi olla vähän. Meillä ei haavimies näytä olevan tänään, mutta Pyry, laita tämmönen patriotti, niin tällä Saat se kala? Joo, tällä patriotilla. Niin kuin tälleen 4 heiton jälkeen on jo näpit aivan jäässä. Voi. Se pitää enemmän rupea touhuun, niin ei tuu kylmä. Tää on oppaan kanssa kalassa. Joo, tosiaan ollaan tässä Syvänteen päädyssä. Jonkin matkaa tultu tuosta rinteen päätyä ihan tasapohjaa ja tuossa on ihan hiekkapohjaa. Ihan yksittäisiä parempia kaloja tässä hietapohjan päällä ja sitten pienempää on tiiviimmissä parvissa. Ei taida ihan riittää, mutta löytyy aktiivinen kala. Onko se mitta? Kokeilla. On se, kato, nyt on alaleuko just 30. 30 appi. Heittämällä aika kova keli. Tästä kyllä voi reilusti kyllä parantaa, sitä me yritetään. Lasketaan takaa. Se kala ei kyllä kortille saisi jäädä. Mutta korttikala se on kumminkin. Onko kala? Joo, pieni. Nappas tosta. No se parveen sijasta. mittalautakala. Mittalautakala. Ei mitään, mä jatkan kalaa. Se on saanut vähän hitiä. Se on käynyt varmaan kunnari vähän morottaa sitä tohon kylkeen. Pyrstö. 3-4. 3-4. Kova onnen soturi. Joo. Ei mitään. Kivinen on välillä ahvenenkin tie. 5-tuumainen keitekin niisi saa, niin on vähän sinistä tossa selässä, mutta hyvin tommonen. Varmasti tän alueen niin muikun koko luokkaa. Otetaan pois välistä. Joo, se tuli ihan... Tulee vauhdilla. Siinä on useampi. Sinun heitä, Janne heitä. Ja sieltä löytyi meille seuraava ahve ja Chevron tohon särkimalliin ja käydään tuolla keulassa mittaamassa. Se on itse asiassa 3,5. Sieltä tuli toinen köllikki. Meillä tulee sieltä tupla, pojat. Sieltä tuli tosiaan tällainen toinen, ei kun 3. mittakala nyt ja sekin otti tämmöisen Chevron realistiseen pikkukalan jäljitelmään. Näyttää peljettävän tänään. Tästä tuli tosiaan meidän 3. mittakala, 36-senttinen ahven. Tuli tosta tosiaan suht matalan reunasta, noin 3-4 metrin vedestä kiven vierestä. Siinä näkyy muutama ahveni. Siitä tuli ja Kalle sai myöskin siitä 35-senttisen ahvenen. Kyllä. Huomattiin tosiaan just äsken, että kilpaileva tiimi on tuolla toisella matalikolla tuolla. Taitaa olla OPM:n kaverit siellä. Pyry ja Antti. Heteekö hyvä juttu? Vähän tiukas on toi kala. Tällä hetkellä ainakin. Ei ihan hirveästi näytä tossa kivikon kupeessa sitä nyt niinku olevaa, että aika jonnekin on liikkunut ja
Me ollaan nyt tämän syvän uoman päähän tultu ja tähän on selvästi niinku täkykala on pakkaantunut tähän, mistä tää hylly nousee tonne matalemman puolelle. Tästä alueesta löydetään luultavasti ahvenmatto joltain kohtaa. Sitä ei vielä tiedetä missä se kohta on, mutta kyllä tästä kohta selviää. Meillä on tässä veneessä käytössä GPS Map-sarjan luotaimet, 8000-sarjan 12 ja 16 tuumaisia. Meillä on käytössä tässä nyt tällä hetkellä 3 live-anturia, mistä yksi on sitten perspektiivetilassa ja loput 2 on tässä normaalis pystyasentotilassa ja ne on käsikäytöllä molemmissa anturetelineissä tässä. Viistoanturina meillä on GT56 UHD, se on todella hyvä yleisanturi kaikkeen käyttöön. Ja jos ei me löydetä alueesta semmoista kohtaa, mihinkä näitä ahvenia olisi tullut oikein niin kuin parveen, niin sitten me kalastellaan todennäköisesti tässä näitä yksittäisiä kautta 5 kalan parvia ja katsotaan pystytäänkö niitä saamaan ottaa kiinni, mutta vahvasti mä luulen, että tästä löydetään vielä semmonen kohta, mihinkä niitä kaloja on tullut enemmän. Niin treeneissä oli ainakin noin alle 5 parvet, niin ei me millään saada ottamaan, mutta sitten kun oli isompia parvia, missä oli monia kymmeniä, niin ne löi ihan hulluna aina kiinni. Lähdetään tämmöisellä luomulinjalla. Tää on tämmönen paikka, mistä ahven kulkee tässä plätällä edes takaisin, niin meidän ei kannata tässä hirveästi hosua ja ajalla, vaan ankkuroitiin nyt vene tähän ja odotetaan, että niitä ahvenia tulee heittoetäisyyksille ja kalastellaan sitä kautta tätä aluetta. Voi olla hauki. Ei tarvi hoomata. Todella iso ahven. Onko? On iso ahven. On. Sieltä. Ota. Hyvä. Sieltä se tuli. Alko maiskuunka laittaa oikein vehkeen päälle. Kato veti ihan hanuri. Bulldiisi. Annas bulldiisi lisää vaan. 4. Todella luomu, läpikuultava, bulldiisi, 4-tuumainen. Onko sulla lisää niin? Heitäs yksi. Otti kyllä sen verran lujaa kiinni, että saa peliaikaa kyllä vielä lisääkin. Oliko yksittäinen? Oli. On hyvä. Auki. Ihan varma, että se oli ahve, kun se oli sellainen pallona. Kato, Antilla kala. Siihen kerkes. Antilla kala. Hyvä Antti. Vähän on pientä pötköä, mutta Come on. oli vähän. Saatiin kala. Näytä kameralla. On niin hieno kala. En näytä. Hieno kala. Sitä vähän pientä. Niin, tohon alkaa piirtää tukkipinoa tohon. Oikealle puolelle on vähän hajonneita tukkeja tossa ja tässä pitäisi olla sellainen ihan nippuki. Siinä näyttää olevan pikkasen kalaa ympärillä. Tulee tällaista sahalaitaa tähän, kun meillä on tässä pikkasen aallokkoa, niin... Ei viittis ihan laskea sinne pinoista. Se on... Voi olla, että rupeaa syömään nimittäin jonkun verran kraftsadia. Saisinko mä kala? No voisit ainakin koittaa. Kala. Kala. Joo. Onks kala? Tai onks kala kokoinen kala? Ei. Sipu. Craft Saddy kelpasi ihan kivasti. Katsotaan vähän miltä toi Saimaan ahve, tumma ahve, näyttää. Pari kertaa tämän mittainen sais kyllä olla tässä kisassa. Käytännössä 3 vieheen tää on nyt rajoittunut tää meillä ahvenen kalastus nyt tässä tämän matalikon ympärillä. Eli selkeästi niihin syvempiin paikkoihin tuohon 4-7 metrin veteen, niin kalastaa jikillä
10 pää on aika hyvä tämmöisessä kelissä, mitä meillä on tällä hetkellä ollut. Ja sitten noihin ihan matalimpiin paikkoihin, niin me ollaan heitetty tätä rippinräppiä kovana räminä vieheenä. Ja sitten Janne on heittänyt tuota Strike Bone Boldi pintavaappua. Tulee noin 1,5 metriä syvimmillään, niin pystyy kolumaan tämmöisiä matalempia kivikkoja hyvin. Mulla on käytössä tällaiset Patriotin XXV Thunder-vavaat ja näitä on 2 mallia. Sitten on 3. malli haukimalli, mutta low water malli 7-20 grammaa. Tällaiseen niin pikkusen matalampaa, todella hyvä työkalu, 6,6 jalkainen. Ja sitten on deep water malli, joka on 10-35 grammaa. Moni voisi mieltää tämänkin kuhavavaksi, mutta kun kalastaa ahventa pikkusen syvemmältä ja vaikka tuollaisella ruuvipäällä tai muuten painavalla päällä, niin se on ihan siihen passeli vapaa kyllä. Oikeastaan hyvin pitää molemmat mailat ahvenet kiinni, että tämä deep water malli on vähän ehkä enemmän isommalle ahvenelle ja syvempää veteen ja sitten tätä käytetään vähän niin kuin matalassa vedessä ja vähän pienemmille jikille ja jikipäille. Nyt löi. Se jees. Ei oo mikään jättiläinen kala kumminkin. Lapulle. Ottiko bultiis? Otti bultiis. 39. 34. Ei 34. Sen verran pitää aina vähän ottaa kotiin. Lainasin vähän samaa luomupultiitsiä Sakulta, niin yksittäinen kala nappasi saman tien kiinni. Samainen viehe mä laitan tähän 12 grammasen nupin. Oliko Sakulla mikä? Häh? Mikä sulla oli? 14. Nyt on hyvä matto, koska nyt pitää heittää. Tää paikka, mitä nyt kalastetaan, on tämmönen matalan alueen edustan salmikohta, missä on 10 molemmin puolin vettä ja tässä tuntuu olevan tää kala on liikkeellä, että ei mitenkään asemoitunut tähän, että tätä kulkee tässä vähän jatkuvalla syötöllä suuntaan sun toiseen. Että tällä hetkellä ollaan ankkurissa tässä ja on ihan ok. Joo. Hyvä. Ainakin löi kova. Nosta vapaa ylös. Ei se Marko voi olla. Nyt oli 2 nyt tässä vielä. Vedä. Hyvä. Ihan tosi upea. Toimi tässä. Me toimimme. Siinä oli livessä näin 2 ahventa vierekkäin ja sain tarjottua ja löi saman tien kiinni kyllä. Hanakasti otti. Samainen viehe oli taas mikä äsken käytiin läpi, millä Sakukin sai. 45. Just ylittää millille. Näitä vie 3. Kyllä saisi pari 47, että pysytään vauhdissa. Tää on kyllä lyömätön yhdistelmä, että en ollut ikinä itsekään ennen kalastanut ahventa näin, että keulamiehellä ja takamiehellä on oma live ja periaatteessa täsmätään ahvenia, pieniä parvia, yksittäisiä kaloja, niin tää on oikein mukava homma. Mukava ja tehokasta. Kyllä. Pystyy heti valkkaamaan niitä isompia yksilöitä, millä heittää. Pelaa tuo kumi aika hienosti. Hyvä tiki. Mä en ehdi muuta kuin laapii hoovilla kaloa. Kiva laji. 36, katsotaan koko. Tuossa on vähän syvempi monttu tossa. Ja kokeillaan sitä ihan pohjalinjan jigauksella. Tässä nyt perata, että siellä näkyy pohjalinjas ihan hyvän kokoista ahventa, mutta syöntihalu on vähän heikko. Niin Antti kokeilee heittää tossa perinteisellä jigillä, niin mä kokeilen tällaisella Savage Gearin spintailillä. Että jos tää sais aktivoitua vähän sitä ahventa. Käytössä mulla on tässä tällainen herkkäkärkinen Dropshot-vapa ja 1000 koko luokan uusi SG6-sarjan kela.
Onko? Nyt on hauki. Häh? On hauki. Ei oo. On hauki. Sano. On. Ei tee potku, on hauki. Iso ahve. Ei joku hauki. Tässä on tässä Savake uudessa XX-sarjassa on tämmönen kahva. On tällä tän haavilla. Haluatko se haaviin? No ei menetetään uistinta aina. No niin, laitetaan sit haaviin. On siellä. Noniin. Se on muuten aika nielus. Op. Onks haavi? On, jos on ahve. Vähän näyttäisi vavan liikkeestä olevan ehkä hauki. Ja se on haager. Tuo on vähän haukipitosta tää meidän ahvenen kalastus. Pyry heitteli tossa ihan Savaken spintailia ja mulla on nyt ihan perinteiset pohjalinjan jigausvehkeet. Siinä on Patriotin toi Hybrid-sarjan uusi ahvenkeppi. Se on tuntunut aika hyvältä peliltä tähän hommaan. Kärki on sopivan löysä ja tuntuu pitävän kalaa ihan hyvin. Kelak siihen mukaan valikoitu tollanen Savakin SG8. Se on hyvin jämäkkä kela, mutta kuitenkin jouhea kelailla, niin on hyvä tuntuma setillä ja istuu käteen. Ennen Predator Mastersin virallista kilpailun aloitusta joukkueet olivat kokoontuneet Saimaalle treenaamaan ja perehtymään kalastusalueisiin sekä sponsoreiden paikalle tuomiin uutuuksiin. Nyt tulee Patriotilta 30-vuotisjuhlavuoden kunniaksi ulos uusi XXX-sarja, johon kuuluu paljon erilaisia vapavaihtoehtoja sekä kelavaihtoehtoja. Sieltä löytyy heittovavat sekä hauelle, kuhalle ja ahvenelle ja sitten sieltä löytyy vielä vetovavat vetouisteluhommiin. Savage Geariltä kokonaan uusi aluevaltaus kelapuolelle. Tässä meillä on SG-sarjalta uusi avokela ja SG8 on sarjan lippulaiva. Tässä kelassa on loistavana ominaisuutena tänne puolan syvennykseen sijoitettu kumirengas, johon pystyy sitomaan suoraan kuitusiiman kiinni niin, ettei se enää luista puolella. Ei tarvi monofiiliä tai teippausvirityksiä. Tämä kela on testikalastuksessa osoittautunut mulle todella hyväksi kelaksi. On pehmeä käytössä, jarru on tasainen ja tunnokas. Ahventen kanssa kun ollaan tekemisissä, niin ei voi luvata kyllä yhtään mitään. Ne voi laittaa jossain vaiheessa suu kiinni. Hyvät kalat nyt mitä ollaan saatu nuo paremmat, niin ne on ollut asemoitunut tuohon 8,5–9,5 metriä. Ja syövät kalat ne on kyllä lyönyt kovin. Ja ihan eri tavalla kuin mitä treeneissä oli. Treeneissä tuollaiset yksittäiset 1–3 niput ei mennyt millään ottaa, mutta nyt on kyllä lyönyt. Täällä surffailee tuollaisia 2–3 parvi, ne menee niin kovaa vauhtia eteenpäin, että ei oikein keritä heittää niille. Etsitään vähän isompia ryhmiä, katsotaan löytös. Tuo on ihan ok. Jos ei oo hauki. Ei tunnu kyllä hauelta yhtään. Hyvä, lappu tässä. 3,8. Joo, vähän ehkä. Vähän ehkä. Kurko taas nopeasti. Saatiinko siitä taas sentti lisää? Niin. 3,3 se on. Ja otettiin pieni siirtymä tuossa vähän keliennusteessa lupas. Sen verran kovaa keliä oltiin ihan tuolla tuulen alla selän toisessa päässä. Ja keliennuste pitää paikkansa ja 20 metriä kohta puuskissa tuulta, niin otettiin tänne suojan puolelle ja siirtymä. Ei nyt mitään ihan huippualuetta, ainakaan eilisen reenin perusteella ollut, mutta mä uskon, että me tästä kortti saadaan täyteen, mutta oli kumminkin ihan mukava vielä ajaa. Tultiin 40 solmuotosta selän ylitteen ja pistettiin pytyt tuossa päälle ja ainakin näkyy tässä ihan heti ihan hyvin ahventa, ei mitään jättiläisiä, mutta uskon, että tästä varmaan joku kala Teemu sieltä jo pienen äsken sai.
Otetaan tässä, meillä on luodattuna tähän muutama tämmönen niinku niemenkärki, missä tulee kivikkoa veden alla ulospäin ja siihen on täkykalaa pakannut. Sitten tuuli on ollut useamman päivän tänne suuntaan niin tuohon reunalle ja ahventa näyttäisi olevan siinä liepeillä. Että ei nyt välttämättä mikään ihan jättiahvenen paikka, mutta mä uskon, että tästä saadaan kyllä kortti täytettyä ja sillä vielä ihan että jää paranteluunkin aikaa sitten. Että otatko, onko haavi? On. Heitä siitä yli. Oi, hirveä lippu. Semmonen. Komea pölli. Ei kauaa. 3 pientä sai ja sitten tuli. Kyllä se sieltä seasta vaan tuli tällainen sitten. Katsotaan niin. No niin. Tällaista tultiin vähän tästä paikasta hakemaan. Kyllä niitä seassa vaan on siellä. Hieno kala. Vaettiin taktiikkaa ihan täysin ja kokeillaan tästä matalampaakin vitaikon reunaa. Mutta eihän täällä näytä olevan kuin hauki. Kato, ei oo. Mittaas, jos on vähän sinne päin. Ei oo sinne päin. 22. Kato pirut paljon. Hauki. Eikö Ei. Voi olla. Oisko happu? Komea kala. Noin. Hyvä. Yes. Siitä se lähtee. Kyllä sit 3-1 tehdään. Kyllä mä melkein tuohon 5 senttiä vielä lisää laittaa. Kato, sehän on muuten, se olikin vitonen, se on 3,7. Joo, se on 3,7. On se työ ja tuskan takana välillä. Nyt vielä pari lisää. Lähdetäänpä tässä välissä kuuntelemaan, mitä yhteistyökumppanillamme Suomen vapaa-ajan kalastajien keskusjärjestöllä on kerrottavaa ahvenen kalastuksesta. Ahven voi joskus olla todella hyvällä syönnillä ja kalaa voi tulla melkein joka heitolla. Kannattaa kuitenkin pitää pää kylmänä ja ottaa kaloja maltilla. Kalan maku ei parane pakkasessa, vaan on parempi ottaa vain sen verran kaloja kerrallaan kuin mitä taloudessasi tarvitaan. Sopiva ruokakalan koko on noin 250-500 grammaa. Kun päästät tätä suuremmat ja pienemmät kalat pois, niin kalastat kestävästi. Ahvenen kalastuksessa on hyvä pitää mielessä, että suuri ja nopea paineenvaihdos voi tappaa kalan. Me vapaa-ajan kalastajissa suosittelemme, että jos aiot vapauttaa ahvenia, niin kalastat alle 8 metristä. Sieltä heti tämmönen spinteilyviehe tohon syvän päälle. Tosi pitkä heittone. Ja noi lipat pyörii tuolta perästä ja sieltä Janne ottikin seuraavana ahvenia. Ja täällä on tosi nopea kalastaa tosta syvän päältä noita ahvenia, koska ne tulee hakeen tätä tosi kaukaakin välillä. Janne ottaa siitä homma hoitoon ja tulee sukka. Tämmönen spinteilyviehe tämmöisessä paikassa niin on just todella nopea hakea se kala. Et tossakin riitti ihan 3 tosi pitkää heittoa siihen, että me paikallistettiin tästä matalikolta toinen ahvenparvi, mitä me ei oltu edes luotaimilla aikaisemmin nähty. Jossa oli kuitenkin selkeästi aika paljonkin ahvenia näkyy olevaa, että ei muuta kuin lisää heittoa siihen suuntaan. Sieltä otti toinen kala kiinni. Se on kortti täyteen, Janne. Mä luulen kanssa, että nyt meillä on varmaan kortti täynnä, mutta katsotaan, jos saataisiin tästä vielä niitä vielä vähän isompia kaloja ottamaan. On tommonen noin 12-senttinen tommonen Chevron kalapyrstöllinen jigi tässä näin ja sitä on hyvä uittaa tossa, kun kala nyt on selkeästi irti pohjassa, se tulee tosta välivedestä ja se on kiva uistin tai jigi laittaa, kun se lähtee hakemaan vähän sivuille siitä ja kiinnostaa kyllä kalaa tuossa välivedessä tosi hienosti. Mulla on näistä jigeistä nyt tällainen valkoinen tai vaalea oliivisävy. Tuossa aikaisemmin päivällä tuli sellaisen läpikulta on kameleonttiväriselällä, mutta nyt mulla on tämmönen
Vaalea, ehkä vähän oliivia tossa selässä, niin tää tuntuu nyt maistuvan tuon 10 gramman päällä. Et aika aggressiivisesti se kala siinä söi, mutta sit se kyllä loppukin yhtä nopeasti kuin alkoikin. Mutta katsotaan, vaihdan tuohon nyt ton vaapun, niin katsotaan, jos se sen suostuisi tuosta hakemaan. Mutta. Tämmöisiä alueita niin saattaa noin tonkin tyylistä ajoahvenparvet, mikä toi oli, niin ne saattaa pyöriä tätä matalikkoa ympäri useamman kerran päivässä. Koittaa osua siihen muikun kanssa samoille askelmerkeille, että niilläkin on jotain purtavaa sieltä, niin koitetaan mekin löytää samoille askelmerkeille sitten heidän kanssaan. Garmin vaihtaa paikkaa ja jatkaa strategian mukaista kalastusta. Eli nyt tultiin meidän spotti 2, mitä reeneissä ollaan käyty. Tää on aivan vastaavanlainen paikka kuin äsken. Täällä oli enemmän parvikalaa, isompaa kalaa parvissa kuin tuossa ekassa paikassa treenissä. Katsotaan löydetäänkö nyt niitä. Ylempi ruutu on live-näkymä. Se Saku pyörittelee anturoitteen niin, että tossa ja katsellaan ympärissä. Yes. Onko make? Oh. Ja tässä nyt on ylempi näyttö on pelkästään live-luotaimelle. Nyt löydettiin pian Marko tosta, niin katsotaan. Saku täpäyttää sillä. Paha sanoa, se on sen verran liikkeessä, mikä siinä on tilanne. Viehet tippuu siitä ja hauki on tossa. Näki. Nyt se lyö ihan kohta. Onhan se hyvä kala. Tule, noin. On se hauku. Saadaanko myös tähän mikkihiljaa? Juu. Mä vedän sen sieltä pystyyn. Älä nosta. Vesti niin Winteasin 8-tuumaisena värinä. Ei mitään hajua, mutta peloo. Lyödään piruuttaa lapulla. Marko lukossa. Garminin Big Five-kaloihin tulee merkintä 111 senttimetrisestä auesta. Tämä oli nerokas ratkaisu kalastaa isoja haukia myös ahvenpäivänä, sillä merikalastuspäivänä Pellingissä isojen syöntihalukkuudesta ei ole mitään takeita. Tilannekatsaus on erinomainen. Meillä on ahvenissa lappu täynnä. Tällä hetkellä suurin 45, yhteismitta 96. Ja sitten tuossa kun luodattiin tätä toista spottia, niin ui vastaan tuollainen 11-senttinen hauki. Ja kaapattiin se sieltä ylös ja se on nyt meillä niinku bonuspalona. Katsotaan, tuleeko jäämään Big Fivea, mutta ei sitä. Olisiko kannattanut? Hyvät katsojat, olette nähneet, että kilpailijat ovat käyttäneet modernia elektroniikkaa ahventen etsimisessä. Piipahdetaan Garminin treenipäivänä Saku Laaksosen veneeseen perehtymään asiaan. Meillä on nyt tässä käytössä Livescope normaalissa asennossa ja perspektiive-asennossa ja me katetaan viistolla samaan aikaan tässä semmoista 40-50 metriin aluetta. Ja asia, mitä mä nyt etsin tältä alueelta, että kuinka tässä on ylipäänsä kalaa. Eli jos mä nyt pienen luotaamisen jälkeen tässä en ala näkemään yhtään enempää kalaa, mitä täällä nyt näkyy, niin todennäköisesti tältä alueelta ei tarvitse odottaa, että täällä olisi ihan hirveitä määriä ahventa. Tarkkailen tässä käytännössä pääosin viistoa ja perspektiive-anturia. Eli perspektiive kertoo meille koko ajan, mitä tuolta edestä tulee aina 25 metriä viuhkassa eteenpäin. Joten kohteet, mitä päin mä olisin ajamassa, niin mä ehdin jo reagoimaan niihin ja pysäyttämään hyvissä ajoin veneen. Nyt me nähtiin perspektiivessä, tulee ahven parvi tuossa oikealla. Mä katson sitä livellä samalla tässä, niin nähdään siinä on semmosia 30 plus ahveni, eli noin 35 senttisiä kaloja, toi on 4-5 kalan nippu. Eli tätä perspektiiveä voidaan hyödyntää sillä, että tässä tapauksessa kun me etsitään isolta vesialueelta ahventa, me nähdään se täällä jo, mä vedän vaihteen vapaalle ja pystyn katsoa ja varmistamaan sen asian ja ankkuroidaan vene sitten siihen ja aletaan kalastaa sitä. Tässä on yksittäinen ahven, semmonen noin 35 senttinen.
pystytään tulkittamaan niiden kokoja, kun niitä on tässä nyt pari päivää kalastettu, niin on jäänyt varmuus siitä, että mitä me etsitään, miltä mikäkin kala tuolla näyttää. Meillä osoittaa nyt tässä telineessä tällainen punainen suuntaviisari, suuntaan mihinkä anturi osoittaa, niin sitä kautta me osataan heitot heittää juuri haluttuun suuntaan, koska tää Garminin keila on sen verran kapea, että sen ei paljonkaan tarvi olla sivussa heiton, että se ei osu enää haluttuun kohteeseen. Eli nyt nähdään, että se on tuolla, heitetään sinne ja me nähdään kuvasta, että viehe putoo juuri sinne, minne sitä haluttiin heittääkin. Tätä laitetta voidaan käyttää yhtä lailla ruokakalan onkimiseen, koska sillä pystytään tehostamaan heittojen oikeata sektoria, eli meidän ei tarvitse heittää enää suuntiin, missä ei käytännössä ole ahventa. Voidaan aina heittää sinne suuntaan, missä kalat sijaitsee ja tutkia sitä kautta erilaisia uittoja ja päätellä siitä, että kuinka tänään sitä kalaa saataisiin ottaa vieheeseen. Nyt me nähdään se ahvenparvi on nyt tossa, se näkyy livessä reilun 10 metrin päässä. Ja nyt me ajetaan tällä kaikille tutulla 2D-luotaimella sen ahvenparven päältä, niin me nähdään miltä se näyttää siinä 2D. Nyt rupeaa tulemaan niitä ahvenia tonne, mitä menee täältä ohi. Nyt on takana 4 tuntia kovaa ahvenen kalastusta. Seuraavaksi me otetaan ryhmäpuhelu, jossa joukkueet kuulee toistensa tulokset. Ollaanko mitalleella vai karvaalla 4. sijaan? En usko, että ihan riittää kyllä. Kuka on kädessä? Tontsa on aika kova. Meinaatko, että Tontsa on kova? Mutta on kyllä... eikö Tontsa ollut sun unissakin? Tontsa oli unissa, niin eiköhän Tontsa siellä heilu jossain. 5 pisintä, 37 senttiä. Ja pisin 37 senttiä. Ei bonareita. Meillä on Team Ruotoja. Meillä on yhteispituus on 170 senttiä tasa. Sitten Team North Silver Mercury, yhteispituus 165, isoin ahven 36. ei bonareita. Team Garmin, yhteispituus 198, pisin 45, bonarilla 111 markku. Noniin, se on kova. Se on aika hienoa. Onhan tää aika hienoa. Syöminen vasta onkin hienoa. Niin on, ton jälkeen voi syödä. Juu, eiköhän sieltä laavita vielä muutama iso poika kyyti. Siinä on Big Five ihan hyvät pohjat jo. Siinä on ihan hyvät pohjat, joo. Se meni niin kuin aamulla spekuloitiin, että Garminilla on tiukat paikat. Ja muut onkin sitten miten osa. Just näin. No se oli ihan silleen, kun me vähän ajateltiin. Se oli aika Garmin on murskaavassa johtoasemassa tuloksella 198 senttimetriä. Ruodolla on 170 senttiä, North Silver Mercurylla 165 ja Lowrancella 37. Tilanne voi kuitenkin kääntyä päälailleen aivan hetkessä, sillä kisaajat kalastavat Saimaan kuuluisilla jättiahventen vesillä. Viikon päästä selviää, kuka vei ahvenpäivän voiton. Jos innostuit itse kalastuskilpailusta, niin käy katsomassa pikemasters.fi. Sieltä löytyy kesän kalastuskilpailut. Koko oma joukkue ja voit kalastaa missä päin Suomea vaan.